Me bleachattiin mun kulmakarvat. Me ollaan tällä hetkellä gems, niin täällä on vähän huono ääni, mut siis mulla on nyt blondit kulmakarvat. Eikö se näytäkin kivalta? Mä olin artisti. Ja siis Iiris oikeesti teki kaiken. Niin ja mun mielestä siis näyttää kivalta. Ihan sikakivalta, for real. Tässä on nyt tämmönen niinku for real, tämmönen kontrasti. Joo, kato mua. Siis kato meitä. Me ollaan upeet molemmat meistä. Joo. Nähdään ensi videossa, moikka!